Terve. Nyt tois pumpun rassausta. Laitetaan toi letku nyt tonne, kuinka se... kuuluu siin olla. Elikkä kun tämä pyörii tässä näin, niin sen pitäisi ton letkun pumpata pesuainetta. Mutta se ei nyt sitten pumppaa. Ja nyt vähän tuntuu, että vika siitä olisi löytynyt. Eli kun tässä on nämä rullat. Niin sehän puristaa sen letkun tuota reunaa vasten tonne. Ja nyt se ei sitä sitten tee. Se ei purista sitä tarpeeksi tonne väliin. Eli katsotaan, kun tää nyt tuntuis tässä, että se heiluisi. Kun nyt mulla on tässä yksi pumppu purettu. Elikkä siitä on... nyt ettei se tippuisi kauheasti. Tää on sähkömoottoristaan rikki. Mutta nyt on se ajatus, että kun tässä on sitten tämä levy, mikä on tuolla pohjalla, mistä tulee sitten tänne läpitte toi, että jos tässä olisi tämä laakeri ehjä, saisi vaihdettua tän nyt sitten tonne. Mutta nyt pitäisi saada tästä, niin kuin nyt kuvasta näkyy, toi meinaa olla vähän ruostunut. Saako tätä roottoria tästä nyt sitten irti? Siitähän se sitten ratkeaa, että saako tämän kuntoon vai eikö. Se voi kyllä vähän pahalta vaikuttaa, että se ei. Se on sen verran ruostunut toi akselin pätkä tossa, että että se on siinä sen verran tiukassa kiinni, että se ei taida siitä nyt. Nyt lähti. Lähti. Nämä kuinka se näkyy, niin nämäkin on näin väljät nämä. Vai onko se nyt kuitenkaan toi? Kyllä näissä rullissa on enemmän. Ja niin kuin siitä olisi tuota... ulos.
kulunut tästäkin pois pintaa. Etsitääpäs, ihmetelläpäs vähän aikaa. Löyty tällaiset. Kun nyt tässä on sit sellainen juttu, että nämä roottorit on niin kuin ohkaisemmalle letkulle, mitä tämä on. Kun nythän se näkee sitä, että kun vertaa tota pintaa tänne pintaan, niin siinähän on ihan hirveä ero. Kokeillaan nyt kuinka siinä käy, vai käykö siinä kuinkaan. Jos mä sen änkäsin sinne. Liian äkkiä paikalle. Ainakin olisi pitänyt laittaa rasvaa siihen. Joo, ei tää. Tämä nyt ei toimi ainakaan tällä lailla. Nyt sinne tulee liian kapea rakonen tonne väliin, niin sit se ei mahdu tämä. Mennään siinä pyörimään. Kuinkahan tämä särkyy herkästi. Sais noita tappeja muutettua aavistuksen tänne lähemmäs. Sillähän se siitä korjaantuisi, mutta mutta
se mene särki. Lähtihän se siitä irti. Se ei olekaan siinä millään kiinni se akseli. Onhan meillä tuossa toinen sitten varana, jos tämä korjaus epäonnistuu. Mennäänpäs viilaamaan jonnekin muualle. Nyt on viilattu. Tää on nyt semmoisen 43,5. Kun tää oli alkuun 46 tai 45 ja 75. Kun tämä on täällä 42. Eli kun tämä oli nyt 43,5, niin kokeillaan nyt sitten. Kokeillaan nyt sitten, että joko se riitti toi määrä vai? Tartteeko vielä enemmän? Otetaan taas rasvailla toi. Akselin pää ja sitten tämä menee siihen sitten. Noin. No. Nythän se näyttäisi, että se tai tuntuisi, että se siinä pyörii. Nyt sitten vaan, että jaksaako se pyörittää toi moottori sitä. Täytyy mennä nyt se sitten laittamaan tonne paikalle ja mennään katsomaan minkälainen paikka siellä nyt on. Otetaan tosta rasvaa vähän mukaan, niin saadaan tuo letku sitten rasvattua siellä. Elikkä nythän on kyse tästä meitin lypsykoneen pesuautomaatista. Ja nyt sitten näytetään kaikille, että virta on pois päältä. Mm.
ei tarvitse kenenkään pelätä, että saadaan virtasähköisku. Eli täällä on tämä nyt sitten tämmöisessä vaiheessa. Kuinkahan tämä nyt sitten vähän ahdas paikka. Kokeillaan, jos siitä näkyisi jotakin. Elikkä virtapistoke pitäisi laittaa kiinni tonne noin, ja sitten tossa on tollanen ura, mihinkä tulee toi. Otetaanko sähköjohdot tosta noin. Noi sähköjohdot tuolta noin. Sehän olisi tuossa nyt sitten vaan. Saadaan ruuvit paikalle. Päästään sitten kokeilemaan. Noin ikkäästi. Nyt pitäisi saada täältä tämä. Täytyy laittaa virta päälle. Elikkä tonne pääsee tonne valikkoon sillä lailla, että painetaan S-pohjaa ja sitten kerran tähteä niin, ja painetaan aina vaan tota S-ää, niin sitten päästään tommoseen kohtaan ja sitten tota. Asetukset säiliö, pesu, mennään sinne. Sitten tässä on näitä aikoja, mitä pystytään säätämään, kuinka se sitä tankkia pesee.
vesimäärä siitä, huuhtelu ja annostelu. No, eli nyt ollaan tässä oikeassa kohtaa, eli kun se on annostelu ja aan, tässä on sitten väärinpäin, aan olisi kuullut sulla tämä. A on oikeasti tää ja B tää, mutta ne on tässä koneessa nyt väärinpäin. Sitten kun käännetään tosta lypsyyn, niin se lähtee pyörimään. Ja sehän pyörii. Kun mä sitä tossa äsken ihmettelin, että mikä siinä on, kun ei mene pesuainetta, niin laitoin tän tikun tohon vesiämpäriin. Ja mikähän sieltä näyttäis tulevan? Kokeillaanpas uudestaan. Meillä on nyt ilmaa vielä, mutta eiköhän se siitä entraannu, kun että vähän aikaa pumppaillaan. Ainut, että ne rasvat jäi nyt laittamatta sinne, mutta koitetaan laittaa ne nyt sitten tonne. Jos se siitä sitten vähän auttaa herkemmin sitä pyörimään. Kokeillaan nyt, että minkäs verran sieltä. Ei tää nyt niin tarkkaa, sitä osa menee ohitten, mutta joo, ton verran nyt tuli. Tuli. Ton verran nyt tuli lientä. Tuosta äsken kokeilin ton toisen puolen, mikä toimii normaalisti, niin siitä tuli suurin piirtein saman verran. Tää on nyt sitten tuo toinen reikä on tuossa ruosteen peitossa tuossa. Se ottaisi tuota sinistä pesuainetta tuolta. Tää on tuota punaista. Kun nyt jos haluaisi sen tarkasti mitata, niin pitäisi ottaa tosta toi letku irti, mutta kun nämä on niin kerta kaikkiaan vanhat ja kovat letkut, niitä ei enää saa tosta irti. Ne pitäisi vaihtaa, niin sitten sen saisi tosta. Mutta nythän sen pitäisi pelittää kyllä. No niin, nythän se alkaisi olemaan sitten valmis. Nyt on laitettu toi ottoputkikin tonne pesuaine
pönttöön, niin se saa sieltä pesuainetta. Ja täältä on kaikki kiinni. Ja jos se tästä sitten alkaisi pikkuhiljaa taas saamaan pesuainetta. Ensimmäinen epäilys oli tämä letku. Onhan tämäkin nyt jo ihan vainaa. Kun sen pitäisi tommonen pyöreä olla ja se on tosta ihan littänä. Mut kun tän letkun vaihtaminen ei auttanut siihen pesuaineen tulemiseen. Niin se oli nyt sitten vikana siinä, ne rullat ei taaparin painanut tarpeeksi sitä sinne. Kun tässä on nyt sitten levällään tämä tämä hajonnut pumppu, eli se on tollanen paketti, siitä nyt vaan puuttuu sitten toi akseli, kun se tästä pumpusta silloin hajosi toi varmaankin toi moottori, taikka sitten tästä joku, kun se ei sitten enää pyörinny. Ja sitten siitä on jo yksi varaus otettu, eli toi akseli. Siinä taisi käydä sillä lailla, että toi vihreä ratas lähti siitä akselista irti, että se ei sitten enää pyörittänyt sitä akselia. Että tämmöistä rassausta tällä kertaa.